Jukka Odilta morjesta. Yrityksen verkkosivujen oikeastaan merkitystä tai arvoa voi aika pitkälti arvioida sen perusteella, että kuinka paljon siellä käy ihmisiä tai käykö siellä ihmisiä. Tylsimmilläänhän verkkosivut on hienot ja siellä on kaikkea viuh-vauh-juttuja, mutta kun katsotaan analytiikkaa, niin eipä siellä kukaan käy aiheesta tai sivuston sisällöstä, palveluista mitään lukemassa. Sen takia on superkriittistä, että verkkosivuille tehdään sekä orgaanista Google-löydettävyyden parantamista, eli SEO-optimointia, mutta ennen kaikkea sitten maksettua mainontaa, on se sitten hakusanamainontaa tai banner-mainontaa tai uutiskirjamainontaa tai muuta. Eli liikennettä pitää sinne verkkosivuille hankkia. Se, että jos teidän tuttavat ja perheenjäsenet käy siellä, niin ei välttämättä vielä kauppa käy, mutta sitten kun potentiaaliset asiakkaat löytää sinne, niin tilanne muuttuu merkittävästi.